Ja tässä 35-50-vuotiaiden erässä kärkipaikan ottaa Juhani Pietarinen, kenttä 58. Juhani Pietarinen, Ilkka Iisakka, Juha Leppönen, kolmen kärki. Iisakka kärjessä, Pietarinen seuraa, 10 metriä Leppönen. Ja tuossa maalikohdalla on tuttua kannustusta, joka on TV:stäkin tuttua. Hosio, hyvin menee, takaa tulee ja niin edelleen. Hetken kuluttua viimeinen kierros, Juhani Pietarinen ottaa kärkipaikan, Iisakka seuraa. Pyydän palkintopallin läheisyyteen miesten kuulan lemmetyinen Utulahti, miehet 35, Juvonen, 40-vuotiaat, Jonni Karlsson, Antti Miihkinen ja Antti Lamminen, 45, Conny Karlsson, Jani Seppälä, ja 50-vuotiaat, kolme parasta, Ranta, Merinen, Murtomäki. Ja Juhani Pietarinen tämän erän nopein. 4.4.9.6.6, Ilkka Iisakka, 2. Vähän vei. Paras terä. Kova.
loppuvettä vielä. Hyvä, hyvä. Ja sieltä Emeli tulee juuri sopivasti päästä jakamaan kuulan työn palkintoja, kun Martti Näsäkkälä Tommi Viideltä maali.